Etiopia, Addis Abeba, kaupunki, jossa asuu 50 miljoonaa asukasta. Ihmisiä pelti tavassaan. Kaupunki kuin keskeneräinen rakennustyömaa. Paljon kerjäläisiä, paljon vammaisia. Uhkana nälkäkatastrofi, joka työntyy jo pääkaupunkiinkin. Monia kymmeniä heimoja, monia kymmeniä kieliä. Historiastaan ylpeä Etiopia, ainoa Afrikan maista, josta ei tullut siirtomaata, lyhyttä italialaismiehitystä lukuun ottamatta. Kauniitten naisten ja komeitten miesten Etiopia, upeitten perinteiden Etiopia, ihmiskunnan alkukoti. Olen Etiopiassa 4. kertaa. Tämä on tuttua, mutta silti riipaisevaa. Matkan tarkoitus on käydä katsomassa, miten Kynnys ry:n ja Abilis-säätiön hankkeet etenevät, arvioida mennettä ja suunnitella tulevaa, kouluttaa paikallisia ihmisiä ja saada ajatuksia tulevaisuutta varten, saada voimia, sillä niin kummalta kuin se kuulostaakin, täällä usko ihmisen hyvyyteen vahvistuu. Etiopia on köyhä maa, vammaiset ihmiset ovat köyhistä köyhimpiä, myös nälkä ja sairaudet synnyttävät vammaisuutta. Etiopiassa on vammaisjärjestöjä, mutta ne ovat heikkoja ja köyhiä. Yhteistyömme perustuu vertaistukeen vammaisten ihmisten keskinäiseen vuorovaikutukseen. Marraskuussa aamulla varhain Helsinki-Vantaan lentokentällä. Taas yksi seikkailu edessä. Lentokentällä palvelu toimii hyvin, mutta mikään ei ole yksinkertaista. Ryhmäämme kuuluu arkkitehti Niina Kilpelä, kehitysyhteistyösihteeri Marjo Heinonen ja avustaja Petteri Lappalainen. Kentällä minut nostetaan työnnettävän pyörätuoliin. Sähköpyörätuoli pannaan kasaan ja se menee omia reittejään. Inhoan työnnettävässä tuolissa istumista. Hei hei Suomi! Minut työnnetään putkea pitkin koneeseen. Putken päässä Niina odottaa vuoroaan. Minut siirretään kantatuoliin. Petteri menee koneeseen etukäteen kytkemään hengityskonetta. Kapteeni, missä on virta? Se on tilattu. Kääntäkää hyvä mies sitä nappulaa siellä ohjaamossa. Minut nostetaan istuimelle. Virtaa tulee ilman virtaa. Amsterdamin kentällä taas odotus. Joskus täytyy huilata. Nyt matkalla kohti Sudanin pääkaupunkia, Karttumia ja sitten Addis Abebaa. Onko kaikki kunnossa? Onko sähköä? Pääseekö Niina hyvin mukaan? Taas minut siirretään lentotuoliin. Kantajia on monenlaisia. Jotkut osaavat hyvin asiansa, jotkut eivät. Avustajan on seurattava, ettei satu vahinkoa, etten tipaida ja satuta itseäni ja että otteet ovat oikeat. Myös matkakumppanit pitävät huolta minusta. Paljon minua retuutetaan. Lopulta koneessa, ikkunan vieressä ja hengityskone toimii. Voin rentoutua seuraavat 10 tuntia. Olemme perillä Addiksessa. Saamme sydämelliset tervetuliaistoivotukset, ruusuja ja halauksia. Addiksessa liikutaan vanhalla ruotsalaisen lahjoittamalla pakettiautolla, jonne noustaan Maailmanpankin lahjoittamia luiskia myöten. Tämä on matkan pelottavin osa, mutta onneksi olen rohkea. Ilman näitä järjestelyjä liikkuminen maassa olisi mahdotonta. Kun keinot loppuvat, käytetään konsteja, mukana aina avulias autonkuljettaja, joka pitää huolta siitä, että kuoppaisella tiellä ajetaan hiljaan. Menemme tutustumaan yhteen Abilis-säätiön tukemaan kohteeseen Addis Abeban laitakaupungilla. Sevditu myy kokista, levyjä ja pitää puhelinkioskia sekä yhden pöydän biljardisali. Sevditun mies Leikun on myös vaimon palkkalistoilla, samoin 7 muuta työntekijää. Sevditun kioski on kulmakunnan kohtaamispaikka. Kioskin toiminta on taloudellisesti vakaalla pohjalla ja hän on löytänyt paikkansa omassa yhteisössään. Hän on osoittanut, että vammaiset naiset kyllä pärjäävät.
Tullessamme kioskille paikalle on kerääntynyt suuri joukko ihmisiä tältä kulmakunnalta sekä vammaisten naisten oman järjestön Evnan toimistolta. En aina tiedä kukaan katsomassa ja ketä, mutta tärkeintä on ihmisen tapaaminen. Alue on melko karua, enkä oikein usko, että olemme miljoonan kaupungissa. Rakennukset ovat matalia ja vaatimattomia. Ihmisiä on paljon ja joka paikassa. Vaikka kaikki näyttää kaoottiselta suomalaisen silmiin, kaikki kuitenkin toimii. Elämän ankaruutta on vaikea kuvitella. Nämä kohtaamiset ovat matkani kohokohtia. Sevritu kertoo yritystoiminnan hankaluuksista, oman elämänsä haasteista vammaisena ihmisenä ja siitä, kuinka tärkeää vammaisten naisten tuki on ollut. Sevritu on nyt hyvässä asemassa. Hän elättää perheen ja ilmeisesti perheen lisäksi pari muutakin perhettä. Hän on naimisissa ja elää täyttä elämää. Ja hänen molemmat lapsensa ovat koulussa. Kysyn suunnitelmista, mutta Sevritu vain hymyilee. Katsotaan. Kehitysvammaisten kutomakoulu. Täällä oli menoa ja meininkiä. Kommunikaatio on aina mahdollista. Minulla ja kurssilaisilla ei ole yhteistä kieltä, mutta jammaaminen sujui. Koulussa on parisenkymmentä oppilasta, sekä miehiä että naisia. He saavat ammattitaidon, osa varmasti työllistyy ja pystyy hankkimaan lisätuloa perheelleen. Kaikilla elämänhallinta paranee ja he oppivat toimimaan ryhmässä. Kun pääsee kodin ulkopuolelle, pääsee mukaan myös yhteiskuntaan. Yksinäisyys on pahinta. Hieno Abilixin tukema hanke. Joskus tuntuu siltä, että tämä kannattaa todella. Ostimme Enaidin kaupasta paljon tuliaisia. Tekijät ovat ylpeitä aikaansaannoksistaan ja aiheesta. Lepra on edelleen pelottava ja vammauttava sairaus, vaikkakin täysin hoidettavissa. Se leimaa helposti myös jo parantuneita. Entisten lepropotilaiden yhdistys on perustanut Abilix-säätiön tuella ravintolan lähelle leprasairaalaa. Tämä, jos mikä, vähentää ennakkoluuloja. Söimme matkan parhaan äterien tässä paikassa. Eikä kukaan sairastunut. Paikallisen tavan mukaan kaiken kruunasin kahviseremonia ja erinomainen etiopialainen kahvi. Kaupungin toiselta puolelta löydämme autopesulan. Pesulan varajohtaja kertoo innostuneesti, kuinka hyvin hanke on lähtenyt liikkeelle. Melkein kaikki työntekijät ovat eri lailla vammaisia. Kuurot pesevät autoja ja korjaavat renkaita. Liikuntavammaiset rakentavat huonekaluja ja eri lailla vammaiset naiset tekevät umpilutöitä. Myös minun rapainen kärryni pestään ammattitaidolla. Yritystoiminnalla on valtava merkitys. Pienyritystoiminta kehitysmaissa merkitsee samaa kuin itsenäinen elämä meille. Jos pystyt tuomaan perheeseen rahaa, sinua arvostetaan ja voit elää laajennetussa perheessä aktiivisena jäsenenä. Palkkatyötä on tavattoman vähän, eikä vammaisia juuri palkata. Yritystoiminta vaatii kuitenkin omaa osaamista. Siihen vammaiset saavat usein liian vähän koulutusta. Tämä yritys työllistää parikymmentä henkeä. Näiden naisten käsissä syntyy kaunista jälkeä. Näillä matkoilla keskeisintä on ihmisen tapaaminen. Bob Ransom sai minut aikanaan Etiopiaan. Kassahu on puolestaan vammaisten keskusjärjestön puheenjohtaja. Kaikki muutkin haluavat puhua kanssani. Kuurosokeiden puheenjohtaja. Ministeriön vammaisasioista vastaava virkamies antaa meille kaiken tukensa. Kaikissa tapaamissa, erityisesti vammaisten ihmisten kanssa, päästään hyvin nopeasti elämän keskeisiin kysymyksiin. Mitä voimme tehdä, että vammaisten asema paranisi nopeasti? Kuinka te Suomessa olette saaneet niin paljon aikaan? Eikö sinulla ole lapsia?
keskustelu ei kuitenkaan ole lopulta valittamista, vaikka ongelmia tulvii vastaan ovista ja ikkunoista. Kukaan ei ole pessimisti. Täällä on enemmän optimismia kuin Suomessa. Tämä on sitä voimaantumista. Vammaisten naisten järjestö EVNA on suosikkeni. He ovat palkanneet miehen sihteeriksi. Järjestö on vielä pieni, mutta sen johtajat ovat hyvin sitoutuneita. Yhdistys pyrkii laajentamaan toimintaansa ympäri Etiopiaa. Vammaiset naiset kokoontuvat kerran viikossa vertaisryhmään keskustelemaan. Naiset saavat sosiaalista tukea. Heitä koulutetaan ja autetaan yrityselämän alkuun. He oppivat myös toinen toisiltaan. Rahasta pidetään hyvää huolta, sillä sitä on vähän. Naisten tilanne on vaikea. Toisaalta heitä varjelemisen varjolla eristetään. Toisaalta he joutuvat myös hyväksi käytetyiksi. EVNAn naiset ovat rohkeita. He taistelevat ihmisarvonsa puolesta kaksinkertaista sortoa vastaan. He osaavat myös iloita. Kynnyksen tuella on hankittu myös uudet tilat. Sinne pääsemme nyt juhlimaan. Yhdistyksen puheenjohtaja Berhane pitää avajaispuheen. Tilaisuus juonetaan sekä englanniksi että amharan kielellä. Juhlalla oli kaksi viestiä. Pidetään hauskaa ja puhutaan asiaa. Naiset nauttivat esiintymisestä ja osasivat nauraa myös itselleen. Se on merkki hyvästä itsetunnosta. Eri lailla vammaiset ja eri-ikäiset naiset osallistuvat yksin tuumin ilonpitoon. Minun ja Marion tehtävä on leikata ystävyyden leivästä ensimmäinen pala. Yksin en olisi selvinnyt. Tilaisuuden jälkeen naiset kerääntyvät ympärilleni kertomaan huolistaan. Addis Abeban yliopistossa opiskelee noin 300 vammaista nuorta. Suurin osa on näkövammaisia, seuraavaksi eniten liikuntavammaisia ja sen lisäksi muutama kuuro. Kynnys on rahoittanut opiskelijoiden tukipalveluja, hankkinut tietokoneita, rakentanut luiskia, tukenut kampanjapäiviä ja opintomatkoja omassa maassa.
Opiskelijat asuvat asuntolassa, jossa pääsee helposti vain muutamaan huoneeseen. Samoin valtaosa luentosaleista on esteellisiä. Nuoria on aina mukava tavata. Näissä ihmisissä on myös Etiopian vammaisliikkeen tulevaisuus. Kävely kauniin kampuksen halki osoitti kaikille, että hei, olemme olemassa. Minulla oli tunne, että palasin itse omiin opiskeluaikoihini ja kynnysäryyn perustamiseen. Kotilähtöpäivänä vierailemme vielä uusien vammaisten opiskelijoiden juhlassa. Habiliksen tukema näkövammaisten orkesteri soittaa tunteikkaita kappaleita ja solistit hurmaavat. Maybe it's good that I don't understand because then I don't come too proud about myself. I'm really happy that I have opportunity to be here today because it's first time I see so many students here. በጣም ደስ ብሎኛል ዛሬ ስለመጣሁ ምክንያቱም ለመጀመሪያ ጊዜ ነው እንደዚህ በጣም ብዙ ተማሪዎች ሳይ can I ask those who are new coming students raise your hand እባካችሁ አዲስ ተማሪ አዲስ ገቢ ተማሪዎች እስኪ እጃችሁን አውጡልኝ Yay, you are in the side and in the back. That's a good place to start. Oh, መጨረሻ ላይ ያላችሁት በጣም ጥሩ ቦታ ላይ ነበራችሁ። ለመጀመሪያ ጊዜ ጥሩ ነው ወደ መጨረሻ ላይ ተቀመጣችሁ። But in few years you will be sitting in the front row. Koko matka päättyy siihen, että kohta tavataan. Keväällä tulemme uudestaan.